unnaturally thick skull. Hoenikker. No, tiedemiesten magnum opus on tehtailla mutanttihirviöitä. Eli siis me ollaan edelleen samassa aluksessa, mutta me alemmalla niin kartana. Jotenkin päästiin yhtäkkiä menemään tuonne meidän baseen, tultiin takaisin sinne alukselle ja jatketaan nyt samasta kohtaa, missä niin Aivan ollaan. oikein. Magic. Honecker, you out there? Staff Sergeant Hereda, Colonial Oi, Marines. Mikkeri, kato. Ei enää Androidia tässä. Eli nyt ne on varmaan sitten herännyt eloon ja mennyt johonkin robottien kapina. Left side clear. Haluuko joku ottaa johdon vai mennäänkö me kollektiivisesti? Me vaan. Tai johda vaan. Mitä? Vihendellä tästä SWAT-meininkiä. Mennään SWAT-meininkiä. Ne vaan. Jep. Mä oon oikealla puolella. Orat, mä tiedustelen. Täältä tulee... Vihreä. Takaa. Okei. Rami, tsekkaa tätä terminaalia. En ole. Ok. Mitä siinä muuten... Mitä se sanoo? Onko se niinku joku... Tässä on Tetris. Yeah, yeah, lock clear. Listen, to get to me, you'll have to go through the network security room. Alright. Elissa. Ei mä lataa, menkää vaan tuosta ovesta. Ha? Takana. I locked down the deck. The override's in network security up at the ops center. Me mennä ylös. Joo. Joo. Did you hear explosions just now? Sound of bugs meeting the bottom of a combat boot. Kuka meillä joku johtaja? Kuka meidän johtaa? Mä voin johtaa, jos se teille käy. Joo. Grabbing ammo. Okei, nyt näyttää siltä, että on tulossa. Täällä on myös medikittejä. Mä sain sentrikanin. Hardened Electroshock Centrogun. Kyllä, käytetäänkö vai... Käytetäänkö vai... Jos meidän säästää se Hardened niin. Parempaa paikkaa. Se vois olla joo. Ja varmaan niitä vitun synttejä vastaan hyvää tai niitä Androidia niin. Vastaan. Joo. Tämä on siis vaan teoria tää koneiden kapina, mutta... Joo, mikäs tässä Release Door Locks, okei, eli alkaa tulla sitten. Katsotaas vähän missä näitä ovia on. Vasen hetki, onks toi meidän ovi vai? Meidän takana on ovi, mitä ei oo. Meidän takana on ovi, mikä on suljettu. Ja tähän tilaan pääsee kolmesta eri suunnasta. Onks tää niinku semmonen, missä kannattaa olla sentrikanin vai missä kannattaa olla joku meistä? Tää pitkä käytävä tässä. Mä luulen, että siihen kannattaa laittaa sentrikani. Ja sitten yksi on siinä varmistamassa, ja sitten molemmille parteille parvekkeille tänne tyypit. Joo, laitetaan sentrikani siihen punaiseen käytävään niin kuin siihen eteen. Mä voin varmistaa tätä oikeeta. Jompikumpi ottaa vasemman, ja sitten joku tukee sitä sentrikania. Vasen mulle. Okei, mä oon tässä keskellä. Mä liikun mihin pitää. Joo, käy vaan Nikola aktivoimassa se terminaali.
Yes. Oh, I'm glad you're here. I can see you on my monitors now. Wait, Xenomorph. Vasemmalta. Heading to you. Let us handle it. Hoitaa täällä. Oho. Nyt Pentagon ei oikein luotettava. Mä hoidan sen. Ja mä oon tässä ottanut vähän seuraan, miten toisen hetken pärjää. Okei, okay, nyt tulee oikealta, mä hoidan nää. Edestä alhaalta. Oh, vasemmalta. Left flank incoming. Vasemmalta tulee kans. Näis tarvitaan apua. Ei vielä. Älä mun lähellä. Iso. Joo, mun kipus on. Okei, okay, Sentry on. Mä tuun, mä otan keskikäytävän, Sentry on aika lopussa. Incoming. Okei, okay, oikealta tulee. Mä otan oikealta. Joo, mä pidän keskellä. Sovi tosi porukkaa täällä oikealla. Joo, itse asiassa päästän ne vaan siihen ovelle, niin ne saa hyvin tähän pullon kaulaan. Tiire. Station went very differently. Sorry. Heelan. Have you seen a gray striped xenomorph? Striped? No. Have you been down to the surface? Vasemmalta. Did you make any arrests? Kertaa alhaalta vasemmalta. Tulla vähän niinku sun merkittiä. Ei tarvitse. Right. Yeah, of course. Okei. Tilanne ohitte. Seksistä. Iso. Brawleri. Joo, mennään vaan tonne objektiivien luokse. Ota, mä otan vielä noin vitun health barit pois. Mitä on tulossa alhaalta? Siinä yksi on iso. Vasemmalta sisään. Sori, mä en ihan muuta. Yes, okei. Okay. Yes. Let's go. Mä menen punaisen käytävän kautta ja sitten vasemmalta. Siin vähän noita hoodie-elementtejä pois. Ihan vaan mielenkiintoista. Oliks jollain shotgun? Mulla. Menkää vaan tota edellä. Jollain shotgun. Menkää vaan edestä, kun... Ei tällä kenellä. Pistoolit vaan kaikille pelkästään. Menkää vaan edeltä, tää on niin tämmönen close quarter. Ai vittu! Se on mupea. Lyppeni on huonossa kunnossa. Vihreä. Huone vihreä. No, ei jaa, hyvä. Vakas. Ai!
Vetäydy. Granaatti. Vapaan. Ei perkele. Vire edessä. Joo, hiila vaan. Klippeni on kans ottanut osumaan. Eiku hetki, oho, mä käytin vahingossa itteeni ton, vaikka mä olin sun. Mä hiilaan itseni sitten. Mä otan vähän liikaa, mä otan vähän lisää damaa kestymään, että hiila. Joo. Tää säästää. Okei. Okay. Smartista loppuu ammukset, eli... Voi kiva. Nyt ollaan sitten pojat kusessa. Okei. Okay. lyhyitä tarkkoja sarjoja tuolla pulssikiväärillä. Takaa tulee, katos. Kolme. Heitä granaati. Putsikiväri ammukset alkaa loppua. Working Joe's. Ain't those Seeks and robots? Yeah, well, Seeks and used to own Katanga. Seeksanista on kyllä pahoja pohja muistoja. Robotteja. Pitutaan paljon. Okei, mä odotan tätä etulinjaa. Kataan. Sehän toi tommonen ääni, kun sulla ampuu tollaan. Onko se headshotti vai mikä? Se on varmaan joo headshot. So, the halls between you and me are 120 below zero, so... It is to left. Näkyy jo ammo. Tulee vasemmalta. Reissä. Mikä rynnäkkökiväri lipas? You'll have to cut the refrigerant to reach me. I it broke the valve. Löytyy ammua. Toss the wheel in a side room. Luona. Sorry. Oi, oi saatana. Just tästä päätin se. Ja mä käydän ton mettini vaikka itteeni. Takaa tulee. Oho. Mä hiilaan. Yes, hiilaan. Oletteko valmiit? Mennään vaikka tsekkaan tää ensin tää. Joo. Mä myöskin tota merkittiä näköjään. Ilmeisesti mulla on merkittiä. Tähän tulee. Lyppäni, ota toi... Kierrä toi valve. Oikea tulee. Valve, mä mietin, että jos siinä tulee horde, niin... Mä pystyn ampumaan tällä seipillä. Okay. Vasemmalta. Oikealta. Takaa. Great. Now your lungs won't freeze on the way in. In theory.
Tää tulee. Oi perkele! Saan puhuttu tuli. Okei, tulee. Alright, let's go, baby. It's already getting red hot in there. Move fast, fire team. Ah, niin meidän pitää, tässä tulee joku lämpö. Direkti, niin meidän pitää juosta. Tässä voi joo. Run. Incoming targets. Satana. Ai. Wait, I hear banging in the ducts. Katossa. Takana. Ai vittu! Big ones! Is that... Okay. Pistä sen satanan sietin. Henks on takana. Täällä on yksi vihreäkin. Ja mun täytyy hiilata. Heitä granaati. Eikö se ole huonossa kunnossa? Mä hiilaan itseni kanssa. Alright, mitäs meillä täältä löytyy? Jotain kivaa varmaan. Tummaa. Täällä ammokreittiä tai... Täällä on. Ei, mutta alieneita löytyy kuitenkin. Tuli vähän puskista noin. Täällä on ammokreitti. Heksi luokse. Okay, mitäs tää tekee tää tietokone? Unlock door to server room. Joo. Painetaan vaan siitä. Googlen datakeskukseen. Great. You're good to go for... Oh, you're about to get eaten! Ok. Päivärahan takia. Tää taitaa olla entinen datakeskus kyllä tän jälkeen. Jep. Lataan. Spitteri vasemmalla. Granaatti. Mitä
was me. Followed me. And we... Lataan. They made Varattu. It in the lab on LV-895. It came up here with us. We didn't know until... The woman who... The one it came out of. Her name was Monica. Joo, jatketaan vaan matka. Ammuksia vasemmalta ja... Ai niin joo. Sitten vasemmalla mä näin boksin. Edestä muuten tulee lisää jos... Tästä ei pääse. Vasemmalta ei pääse, mutta vasemmalla oli vihreä. Pushaan vasemmalle boksin luokse. Täällä on tää hidden boxeja taas. Just vasemmalla, mun luona. Antipersonal mine. Varmaan miinosta saattaa olla hyötyä. Ai. Vihreät tutkassa on isompia. Niitä kohti ei kannata juosta siis. Joo. Latas. Takana. This is my boomstick. Uudenäjällä piti assist. Joo, kätevä. Vulnerability assessment drone. Drone, joka kertoo, että me ollaan haavoittuvia. Tässä täällä... Onks tää tyyppi täällä keskellä? Ei ku ketään. Katos. Mä pistän tähän näin sentry gunin. Xenos will be drawn by the noise. About siihen mihin flippeni seisoo. They'll come. Be ready. Laittaa tämän miinejä muuten tota. Haluaisit laittaa nyt sen tota... Arton Electroshock. Sentry. Miten tähän miinejä? Mä hiilaan henksi. Joo. Miten tähän miinana? Pysy paikalla hetken aikaa, niin mä pystyn hiilaamaan sut. Voisi laittaa toisen miinen tänne. Get eyes on this. Otas jokin tyyliin tähän näin. Mä pistän kans miinoja. Oikealle puolelle. Portaikon alle. Kaks. Et. Äläkää... Joo. Mä pistän vasemmalle kans kaks. Joo. Äläkää kävelkö niin. Onko ne meitä? Okei, tota... Mä voisin olla täällä oikealla puolella. Vasen. Mites tota... Tarvitaanko lisää sentrejä? En usko. Kaks on aika mulla hyvin. Tota... Toi on aika edistynyt toi mun sentri. Vulnerability assessment road grants plus 25% damage and weapon range for self and allies for 90 seconds. Eli... Kun horde tulee, niin käytä sitten. Joo. Oh, right. Mä menen avaan, tai... Laittaan tän signaalin täältä. Locks are dropping. I hope you can... Oikealta. Good luck. They're coming. Vasemmalta tulossa kanssa. Thank you.
ensimmäinen miina meni vasemmalta. Keltainen vasemmalta katosta. Tuhottu. Toinen keltainen vasemmalta meni miinaan. Miinat on nice. Pois vasemmalta. No, ja mä laitan tänne oikealle lisää miinoja. Vasemmalla ei ole yhtään miinaa. Spitteri edessä. Flippeni tuu ottaa oikein, mä meillä ottaa vasemmalle miinoja. Okay. Rami suojaa mua tässä. Joo. Spitterin oikealla. Kato vitun seinän takaa. Ole toinen. Takaan. Heitä granaati. Onks miinat kunnossa? Joo, miinat on laitettu. She's back! She's coming for me! Iso tulee keskeltä. Menee oikealle. Meni sisään. Vasemmalta 3. Ensimmäinen miina vasemmalta. Iso jostain. Keltainen vasemmalta. Keltainen hoideltu. Okei, se on kesken. Monika tuhottu. Iso tapettu. Spitteri vasemmalla. Spitteri tapettu. Granaatti vasemmalla. Oikee sentry loppu. Mä korvaan sen sit tolla. Tolla mun. Rynkynammukset alkaa loppua. Vikalipas. Lataan. Ladattu. Mistä on vielä joku fiksaatio? Oikeella. Ei klitsaa enää. It's over. Nice. Oh god. Finally. Kuna badass momentti. Ei klitsaa enää. Hiki tippunut. Ah niin, täällähän se on. Saanko sitä mun poimittua? Ei. Saako sitä lyödä? Eiköhän mitä miinaa johonkin. Tuskinpa. Extraction in 22 seconds. Sitten toi täytyy seuraavaksi saada ulos täältä hengissä. So, you have a ship or something? I mean, I don't have a space suit. Voiku kiva. Burst rifle. Muscle break. Aika veskis. No niin, kattokaa skillsejä taas. Headshot killsejä myöskin. Joku tehtää aina päähän. Liikaa pelattu Tarkovia. Mennään base ilmeisesti. Joo. Well, we found Honecker. Now we've got to get him safely back to the Endeavor. Lieutenant Ko will bring our dropship into one of the refinery hangars. Escort Honecker down to us for pickup. His safety's on you. Se oli ihan niin kuin, hauska tehtävä.
Oli joo. Tähän alkaa vähän ehkä tottua. Käydään. Niin mitähän kaikkea tästä tarjoaa? Mitähän kaikkea erilaista tää tarjoaa? On tää tämmönen hauska räiskintä kyllä. Joo. Ja siis se, että se on crossplay, niin se on ihan ok, koska siis tää toimii ilmeisesti ihan kohtuullisesti. Mm. Tää on tämmönen niinku... Tämmönen niinku Half-Lifein Remnant from the Ashesin. Yeah, I wish I could give it. Yeah, damn right, you're ready for an... Mikä se oli se kolmas? Mitä mulle tuli mieleen tästä? Jaa. Niiden yhdistelmä. Jep. Oi. Joo, tää nyt ei oo lakannut niin paljon. Se oli varmaan sitten, kun siinä paikeemalla oli niin pitusti niitä vihollisia ehkä sen takia sitten lakas. Aa, kattokas, täällä on tää... täällä on tää vitun... Mikä tää on tää se... Loaderi tai se... Joo, Alienin loaderi. Mitä Ripley käytti. Joo, joo, Alienin loaderi. Ester. Esterin perhe. Mietitkö muuten Henry Dead Spacea? Ai mitä? Niin Dead Space, joo, niin joo, joo, se muut, joo, se. Joo. Kyllä. Joo, kun mä oon sitä ykköstä pelannut, niin on se kyllä joo... On se vähän samalla, onko se kyllä joo, tietenkin, no joo. Mä odottelin joo. Sitä remakea. Klaustrofobinen tilaaja. Onks tää Burst Fire? Se ampuu niinkun 4 laukauksen bursteja. Mä muistan, että jossain netissä puhuttiin tästä. What? Tavattiinko me muka Monika? Joo, siis se oli se iso alieni. Aa, niin joo se. Selvä. No vittu, en mä halua sun kanssa puhua. Ei oo pahaa. Ah.
En ole muuten meleitä käyttänyt ollenkaan. Sitten se sellainenkin? On. Joo, joo. Aha. V. Ei ole tullut käytettyä. Mä en uskalla. Pitäisiköhän mä ottaa vittu? Sain burst riflein tosta edellisestä. Tää on taas sille saman combat ratingin kuin tolle perus pulse riflelle. Fire-reitti on pikkasen pienempi. Reload time pikkasen isompi. Max ammookin mahtuu vähemmän jostain kumman syystä. Mut weak point damage on 50% lisää. Nostan itselleni lippaan tuohon olikkoon, pystyy lataan nopeemmin. Se muuten saattais ollakin, että shoot to kill. Kiitos! Mulla on perekkiäkin vai? Okei, muistakaa, että noin tactical opportunities, sieltä löytyy niinku tämmösiä daily challengeja. Ja tota noin niin 300 enemissiä pulse riflella, niin mä sain sieltä niinku erilaisia kivoja. Aivan. Miten mä... Mitäs tää perkkien laittaminen nyt oikein käy sitten? Mä en pysty placeaan sitä oikein mihinkään. Miksi? Eiku jaa, tälläin se pitää. Okei. Ah, mä löysin challenge cardin, millä mä voin disaploida aid kitit. Jaa. En viitti olla sellainen ihminen, joka tota noin niinku... Se olisi aika häijy. Koko porukalle siis. Tai mikä? Mitäs jos ilman medkittejä? Great thing about Hyperdyne's plastic gun, all requisitions come with free cornbread. I got an ass load piled in the back. Nobody eats that shit. Drumma käsiin voisi olla aika jees. Tai kasketti. Joo, mä otin sen. Täällä on... Tuo soppuus on kyllä ihan paska. Täällä on challenge, että... Yksi tehtävä niinku medikkinä. Joo, niin. Mä voisin kokeilla sitä nyt, sitä medikkiä. Ambulance and soppuus. Karami CQV. CQC en mä tiedä, mutta se todennäköisesti tarkoittaa lähitaistelua. Close quarters weapon. Stability and stumble chance. Joo. Käytön stumble chance. Ilmeisesti sä voit ampua itseäsi omaan jalkaan tai jotain. Mä uskon, että sehän ei tässä varmaan kyllä semmoista. Semmoista jaa on, että... Kyselitte sitä sniperia, niin mulla on nyt niinku tämmönen DMR, eli tulitukitarkka-ampuja. Ampuu lyhyitä sarjoja. Great thing anything not on the racks, I can pull out of cargo 4. Mä oon tuon tommosen elektroshock-turretin itselleni. Se oli ihan hyvä äsken, se stunnas niitä. Se oli Mä käytän vitun incendiary roundseja oltankaan vielä. Mä ottaa miinoja. Mä otan kyllä miinat mieluummin. Sentrikani on kyllä ollut kiva. I was asked to summarize Dr. Honecker's debriefing for you. He was a Palestation team developed weapons from Dr. Honecker and some of his colleagues fled Palestation in a shuttle.
They killed one. There was discord between the science team and Weyland-Yutani's manager, Administrator Bellows. In particular, Mr. Bellows ordered the use of human convicts to breed xenomorphs. Okay. Dr. Honecker, doubtless you are familiar with the xenomorph reproductive process? It was, should you wish to review...